Kirkas luojan taivas, ihana on sielujen toiviotie. Maailman kautta kuljemme laulain taivasta kohti matkaa vie. Kiitävi aika, vierähtävät vuodet, miespolvet vaipuvat unholaan. Kirkasna aina sielujen laulu, taivasnen sointu säilyy vaan. Enkelit ensin paimenille lauloi, sielusta sieluun kaiku soi. Kunnia Herran, maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Joulun sanoma sisältää mahtavan uuden alun koko meidän ihmiskunnalle. Jeesus syntyy tähän maailmaan ja tätä me saadaan ihastella tässä jouluhartaudessa. Tervetuloa mukaan! Me olemme tulleet aikamatkalle Suomesta, aikamatkalle ensimmäiseen jouluun. Niinä päivinä keisari Augustus antoi käskyn, että koko valtakunta oli pantava verolle. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Kaikki menivät kirjautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin verollepanoa varten kihlattuunsa Marian kanssa, joka oli raskaana. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja hänen kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, kunnia Jumalalle korkeuksissa
ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra on meille ilmoittanut. He menivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Täällä istuskelen Betlehemin tallissa, seimen ääressä, ja mielessäni pyörii yksi kysymys. Miksi Jeesuksen piti syntyä seimeen, syntyä pieneksi vauvaksi tänne heinien päälle? Miksi ei voisi Jumalan poikana syntyä aikuiseksi, suoraan tänne tekemään ihmeitä ja julistamaan evankeliumin sanomaa? Mutta ei, hänen piti syntyä ihmiseksi ihan sieltä vauvasta lähtien, kokea se koko ihmisen polku, kaikki vaiheet ihan vauvasta leikki-ikään ja kouluikään, murrosikään, nuorisoikään ja kokea kaiken, mitä siellä ihmisen elämässä oli. Kokea ne taistelut, ne ilot ja surut ja kipuilut ja epäonnistumiset, kaikki sen opettelu, elämän opettelun. Ja miksi Jumalan pojan piti käydä tämä polku, kokea tämä kaikki? Koska Jumala halusi tulla niin lähelle meitä, kokea sen niin henkilökohtaisesti, tietää ja ymmärtää, että mitä on olla ihminen, mitä on kokea sitä kaikkea. Se oli se syy, miksi hän tuli maailmaan, syntyi seimeen ja jonne paimenet tulivat häntä palvomaan. Se on Jumalan rakkaus meitä kohtaan. Hän halusi tulla lähelle meitä ja kokea se meidän elämämme. Hebrealaiskirja kertoo siitä, kuinka Jeesus on se suuri ylimmäinen pappi, joka on tullut lähelle ihmistä ja ymmärtää meidän kiusauksiamme ja meidän heikkouksiamme. Ja joka on tullut meitä lähelle, on kokenut kaiken tämän ihmisyyden. Ja siksi ymmärtää meitä ja hän rukoilee meidän puolestamme siellä joka hetki taivaassa. Musta tämä on niin kuin suunnaton totuus joulussa, että Jeesus tuli näin pieneksi. Ja mä oon aina sitä ihmetellyt, että miksi hänen pitää tulla. Eikö hän olisi voinut Jumalan poikana, Jumalana, tulla syntyä suoraan aikuiseksi ja ilmestyä vaan siellä aikuisena ja alkaa palvelemaan ihmisiä ja tehdä ihmeitä. Mutta ei kuitenkaan. Hän halusi käydä tämän pitkän polun. Kaikki nuo kokemukset, kaikki noi elämän kivut ja haasteet. Ja kokea se niin kuin syvästi, että mitä on olla ihminen. Niin Jumala halusi. Niin, se oli Jumalan suunnitelma. Ja niin Jumalan poika syntyi tallin seimeen ja pieneksi vauvaksi. Ja siitä lähti kokemaan elämää. Mä en tiedä, millainen joulu sinulla on menossa, mitä sun elämään kuuluu tai ehkä sun perheeseen kuuluu. Mutta tiedä se, että Jumala ymmärtää sinua. Jeesus ymmärtää kaiken, mitä on sun elämässä menossa. Ymmärtää ne taistelut ja kiusaukset, ne haasteet, jopa epäonnistumiset. Ja rakastaa sua tosi paljon ja rukoilee sun puolesta. Sitä on joulun sanoma. Sitä se on, että hän on tullut meitä lähelle ja hän meitä rakastaa. Ja häneen saadaan kaikessa luottaa. Iloitaan tästä joulun sanomasta. Ja mä toivon, että sun kotona, olit sitten yksin tai perhees kanssa, olisi kiva joulu. Semmoinen Jumalan läsnäolon ja rauhan joulu. Joskus joulu voi tuoda vähän semmoisia ristiriitaisia tunteita esille, kun perheenä tullaan sitten vapaapäiville ja ollaan yhdessä. Mutta ei se haittaa, niistä selvitään ja anna tämän joulun sanoman tulla sun mieleesi ja sydämeesi ja pysähdy sen ääreen ja anna tuo Jumalan rakkauden vallata sun sydämessä. Rukoillaan tähän vielä.
Kiitos taivaan Isä, että sinä lähetit poikasi Jeesuksen tänne maailmaan. Lähetit hänet kokemaan tämän ihmisyyden syvältä, kokemaan kaiken, mitä ihmisen elämän vaiheisiin kuuluu. Kiitos, että sinä ymmärrät meitä. Kiitos, että sinä tulit meidät pelastamaan. Ja tulit pelastamaan niin syvältä, että koit kaiken sen itse. Kiitos siitä. Kiitos tästä rakkaudesta. Kiitos Jeesus, että sä oot meidän pelastuksemme Jumala, meidän vapahtajamme, joka on kokenut tämän kaiken. Ja kiitos, että saamme luottaa sinuun, saamme katsella sinuun, saamme uskoa sinuun. Ja sinä viet meitä eteenpäin, sinä autat meitä eteenpäin, sinä rukoilet meidän puolestamme. Kiitos Jeesus kaikesta. Kiitos, että siunaat tämän joulun, siunaat meidän yhdessäolomme, kenen kanssa me ollaankin, Herra, tänä jouluna. Siunaa se. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Jouluyö, juhlayö, päättynyt, kaik on työ. Kaks vain valveillon puolisoa. Lapsen hertaisen nukkuessaan. Seimi kätkyessään. Seimi kätkyessään. Jouluyö, juhlayö, paimenin yksin työ. Enkel taivasta ilmoitti he. Suuri koittanut riemu on tee. Kristus syntynyt on. Kristus syntynyt on. Jouluyö, juhlayö, täytetty, nyt on työ. Olkoon kunnia Jumalalle. Maassa rauha myös ihmisille. Olkoon suosio suur. Olkoon suosio suur. Onpa hienoa, että olet ollut tänään mukana tässä jouluhartaudessa. Tahdon toivottaa sinulle siunattua ja rauhaisaa joulun jatkoa.